kokeillaan 2 pumppausta. Lähdetäänpä kokeilemaan. Aina 2 Ei, no nyt 2. Oh, okay. Kuinka likainen hius on, mutta me opetellaan sitten. Joo, se likaa. Joo, ei katsotaan riittääkö. Ei nää ole kauhean likaiset. Ja en plänttää tälle, en laita näin, vaan hieron vähän käsiini. Ja sitten levitän sen, yritän saada, mitä paksumpi hius, tarviin enemmän shampoo. Jos on paksut hiukset, tarvitsee enemmän. Eli nyt ainoastaan levitän sitä nyt joka paikkaan. Sinne, tänne ja tonne. Että mä saan sen. Joo, Pellassa on hyvä tuoksu, eikö? Joo, ja sitten meillä on kuva 2. Ja sieltä nämä on tämmöisiä pyöriviä, spiraalimaisia pyöriviä, niin voi katsoa kuvia. Tehdään ensin, mitä tämä tarkoittaa. Se tarkoittaa, että pestään tämä otsasta ylöspäin. Meillä on täällä tämmöinen alue kaikilla, mutta pidä niskasta kiinni, ettei asiakas ole. Iho liikkuu. Nyt hänellä ei ole ihoa, niin se ei liikkuu. Ja 3. Muistakaa pestä tämä hiusrajakin. Usein jää, että olette täällä kaukana, niin tämä jää likaiseksi. Niin muistakaa pestä hiusraja. Ja 3.